Nyt mä oon tulossa vaatetusosastolle. Tässä vieressä on tietokoneluokkia, joita käyttää kaikki muutkin, mutta tuolla perällä alkaa sitten varsinaiset vaatetusosaston työtilat. Täällä on paljon esillä töitä. Kaikenlaisia mallistoja, joita opiskelijat on tehnyt, ja tää aula on musta tosi hieno. Täällä on hirveästi kaikkia erilaisia vaatteita. Käytävässä on myös tietokoneita, joita opiskelijat voi käyttää. Kierrätys on täällä hoidettu silleen, että tämmöisiin säkkeihin kerätään paperijäte ja ne säkit sitten liuu täällä käytävillä. Myös tekstiilijätteen kierrätystä on, että nämä pahvipoksit on sitä varten, että niihin laitetaan rikkinäisiä ja keskeneräisiä vaatteita ja tekstiilejä, joita ei enää käytetä. Tästä mennään sitten noihin ompelusaleihin, joita on täällä 3.